Tänään valmistamme lihakeittoa. Lihakeittohan on semmoinen perinteinen suomalainen keittoruoka ja erittäin hyvä esimerkiksi tämmöisiin kylmiin talvipäiviin. Me tehdään tämä lihakeitto tänään porsaan kulmapaistista, mutta siihen voi käyttää myös muita porsaan paistinosia tai esimerkiksi naudanpaistia tai vaikka sitten lampaanpaistia. Sitten meille tulee tähän meidän keittoon tämän lihan lisäksi perunaa, porkkanaa, palsternakkaa ja sipulia. Ja mulla onkin tässä jo valmiina nyt sitten kuorittuna nämä kasvikset ja näytetään tästä mallisuoritus, miten nämä palotellaan. Elikkä tosiaan perunani laitetaan ensin puoliksi näin pitkittäin ja sitten toisen kerran sille palolle sama juttu ja sitten muutamaan kuutioon ja tuohon kippoon, missä ne sitten laitetaan sinne keito sekaan. Sitten tää palsternakka, niin siitä tää kanta tosiaan pois, se on tämmönen vähän puinen tää kantaosa ja heitetään se tonne roskikseen ja sitten pilkotaan tää palsternakka noin samankokoiseksi kuutioiksi kuin mitä tää peruna ja voi ton paksumman osan pilkkoa sitten kanssa, laittaa 3 osaa ja pilkkoa sitten kuutioiksi. Näin. Sitten vielä tosta toi kuorittu porkkana ja siitä toi kärkiosa pois, se oli vähän huonon näköinen ja pilkotaan sekin tommosiksi samankokoisiksi kuutioiksi kuin toi peruna ja palsternakka tossa edellä. Näin. Ja sitten viimeisenä vielä tosiaan tää sipuli ja sen mä laitan vaan puoliksi ja sitten tästä puolikkaan puoliksi 2 osaan näin ja sitten tollasiksi ihan ronskin kokoisiksi kuutioiksi, koska muuten se menee sitten ihan mössöksi tää sipuli tosiaan. Ja näin. Ja sitten otetaan käsittelyyn tää liha, elikkä porsaan kulmapaistia ja sitten sitä varten niin mä laitan tästä kumihanskat käteen. Ei sitten tuu kädet likaiseksi eikä noi bakteerit pääse siihen lihaan lainkaan. Ja tässä lihassa, niin paistissahan on monesti, jos meillä on tässä tämmönen kokonainen pala tätä porsaan kulmapaistia ja siinä sitten on näitä kalvoja, niin niitä kalvoja voi ensin leikellä täältä pois ja ne kalvot on hyvä ottaa tosiaan sen takia pois, ettei ne kalvot sitten siellä suussa tunnu ikäviltä ja sitkeiltä. Ja sitten kun sitä kalvoa ottaa pois, niin siinä kannattaa olla tarkkana, ettei hirveästi lähde sitä lihaa, mutta ei se koko maailmaa kaada, jos sitä lihakin siitä vähän pois lähtee. Ja sitten kun on nämä kalvot otettu pois, niin tässä menee näitä syitä tässä lihassa, niin leikataan ensin tää liha näiden syitten mukaisesti. Näin. Ja sitten kun me leikataan se kuutioiksi, niin niistä tulee mahdollisimman mureita niistä lihanpaloista, kun ne ruskistetaan ja sitten keitetään tuossa keitossa. Nyt tosiaan, kun nämä lihat on tässä leikattu, niin sitten otetaan täältä kattila ja laitetaan se liedelle ja siinä meillä onkin valmiiksi vähän rasvaa siellä kattilassa ja ruskistellaan nämä lihanpalat siellä kattilassa. Eli lämpöiseen kattilaan heitetään
heitetään nämä lihanpalat ja sitten voi ottaa nämä kumihanskat pois ja siirtää tämän lihanleikkuulaudan niin kokonaan sitten pois tästä vaiheesta. Ja nyt sitten kun nämä lihanpalat ruskistellaan täällä, niin ne tosiaan ottaa makua ja sitten sen jälkeen kun nämä on vähän ruskistunut, niin lisätään tänne sitten kasvis- tai lihalientä. Meillä on nyt tänään tässä kasvislientä, mitä me laitetaan ja sitten näitä lihanpaloja sen kasvislienmen lisäämisen jälkeen keitellään noin puolisen tuntia. Ja ei tarvitse pelätä sitä, kun se liha siellä ruskistuu, eli se voi ihan rauhassa antaa siellä hetken ruskistua, sitten vähän pyöräyttää ja antaa taas ruskistua vähän lisää. Ja nyt sitten mä tosiaan lisään tän kasvisliemen tänne. Tässä on noin 1,5 litraa näin ja sitten tosiaan vähän mausteita sinne tosta, pikkasen pippuria ja sitten me laitetaan tähän voisi laittaa laakerin lehteen, mikä on semmonen perinteinen lihakeittomauste. Me laitetaan tänään rosmariinia, niin saadaan vähän semmonen perinteistä poikkeava lihakeitto. Niin mä laitan tästä nyt puolikkaan rosmariinin tämmöisen varren, niin sen voi sitten ottaa pois, jos ei sitä halua sinne valmiiseen keittoon jättää. Ja nyt ajanpuutteen vuoksi, niin meillä onkin täällä sitten lihat, mitkä on valmiiksi keitetty se 0,5 tuntia. Ja sitten tähän niin me lisätään nämä perunat, porkkanat ja palsternakat ja näin sinne valmiiksi keitettyjen lihojen joukkoon. Ja vähän voi sekoittaa ja sitten sen jälkeen niin sinne lisätään vielä nämä sipulikuutiot ja sitten perunakuutiot ja keitellään tosiaan noin puolisen tuntia. Ja sitten kun meillä tämä keitto on sen puolisen tuntia keittynyt, me jätetään tää nyt tähän keittymään ja mulla onkin tässä jo valmis keitto sitten. Näytetään tästä tää tarjoilu, eli valmis keitto. Ja siihen voi sitten koristeeksi laittaa vaikka persiljasilppua tai pienen tollasen persiljatupsun noin. Siinä meillä onkin sitten tää valmis lihakeitto. Hyvää päivänjatkoa, hyvät katsojat. Kiitoksia tästä aamusta ja huomenna aamulla sitten taas tavataan.